kehysriihessä tehtiin paljon hyviä päätöksiä, joita me voidaan tukea myös eduskunnassa, mutta sitten siinä on sellaisia päätöksiä, joita me ei kerta kaikkiaan voinut tukea, jotka oli niin vahvasti meidän aatetta ja meidän tavoitteita vastaan, ja erityisesti perusturvaan kohdistunut indeksileikkaus, eli työttömiltä eläkeläisiltä ja opiskelijoilta leikataan, toisaalta lapsilisät ja kokonaisuus. Valitettavasti hyväksi työlleen keskellä. Oli huonoa kuin hyvää. Paljon on hyvää, mutta kun me arvioitiin yhdessä ryhmän kanssa kokonaisuutta, jonka hyväksymistä en suositellut, vaan halusin tiedä ihan avoimeen keskusteluun, niin todettiin, että vaikka esimerkiksi veropuoli on lievästi tuloeroja kaventava, niin kun katsoo näitä menoleikkauksia, esimerkiksi lääkkeiden kelakorvauksia lapsilisiin, niin voi hyvin olla, että tämä saattaa jopa kääntyä tuloeroja kasvattavaksi tai hiukan tuloeroja kaventavaksi, että se on hyvin paljon. Näitä analysoidaan tuota vikaa, mutta mainitsit ryhmän tuossa noin ja sanoit, että et suositellut hyväksymistä, niin olisitko itse ollut valmis kuitenkin jatkamaan ministeriä? Oliko tämä ryhmän päätös? Tämä oli ryhmän yksimielinen päätös ja olin samaa mieltä kuin muutkin ryhmän jäsenet, mutta meillä on sellainen demokraattinen tapa toimia, että kun tiesin oman näkemykseni, niin halusin käydä huolellisesti kaikki kohdat läpi ja kuulla muiden näkemykset, eikä niin, että yksin olisin kertonut, että nyt tämä pitää hylätä. Ja se on mielestäni se niin kuin oleellinen puoli tässä. Ja on paljon julkisuudessa oikeastaan kahta spekulaatiota ollut yhtä aikaa. Toinen on sitä mieltä, että me ollaan päätetty ajat sitten lähteä. Ja toinen on ollut taas se, että ryhmä jyräsi ministeri. Mutta kyllä se ihan rehellisesti, niin kuin ollaan kerrottu, niin ei saatu sellaista tulosta, jota pystyttiin hyväksymään. Ja sen vuoksi jouduttiin tekemään valitettavasti. No, hallitus on tehnyt näitä valitettavia raskaita päätöksiä aikaisemminkin. Siis tämä kiristyspaketti oli tämän hallituksen neljäs. Ja jo aikaisemmin hallitushan on jäädyttänyt lapsilisien indeksikorotuksen, kotihoidon tuen, rajannut subjektiivista päivähoito-oikeutta teidän siunauksellanne, Paavo Arhinmäki. Miksi vasemmistoliitto ei lähtenyt hallituksesta aikaisemmin? No, me ollaan katsottu aina kokonaisuutta, niin kuin tässäkin sanoin. Tässä on paljon hyviä puolia, mutta sitten ne huonot puolet oli meille liikaa. Eli se suuri tarina, joka on ollut 3 vuoden ajan, on ollut se, että oikeastaan ihan poikkeuksellinen hallitus koko muun Eurooppaan nähden siinä, että kun muualla on leikattu perusturvaa, tuloerot on kasvanut, niin tämä hallitus on tehnyt päinvastaista politiikkaa. Siitä voi olla ylpeä ja siitä voi kiittää hallituskumppaneita, jonka kanssa sitä on tehty. Eli on myöskin näistä, mitä äsken luettelin tässä, lapsilisien indeksikorotus, kotihoidon tuen rajaaminen. Ei tietenkään, ja voin itse jatkaa listaa vaikka arvonlisäveron korottamisella ja yhteisöveron alentamisella, mutta siinä kokonaisuus on aina se, joka ratkaisee, kun kukaan puolue ei saa omia näkemyksiä sellaisena läpi. Mutta nyt arvioitiin, että tämä kokonaisuus kurittaa esimerkiksi tavallisia työssä käyviä lapsiperheitä liian paljon tai kurittaa perusturvaa, varassa eläviä perusturvaa leikataan, kun indeksit ei tule täysmääräisesti. Siinä tuli se piste, ja itse asiassa oli meidän kynnyskysymys hallituksen menolle, että perusturvaa parannetaan. Nyt kun sitä lähdetään heikentämään, niin on musta suora selkästä sanoa, että ei mene mukana. Leikitään vähän imagoleikkiä vielä, kun kuitenkin jotain kokenut poliitikko, hyvinkin kokenut. Varsinkin tässä suhteessa. Varsinkin tässä olet käynyt täällä monta kertaa, mutta mä pyysin jo maanantaina. Nytten kun hallituskautta jäljellä noin vuosi ja sitten edessä on eurovaalit kesällä ja sitten noin vuoden kautta todellakin eduskuntavaalit, niin spekuloin vähän, miten siihen hallitukseen jääminen ja sitten näiden kovien päätösten nieleminen olisi vaikuttanut teidän imagoon? No, se on hyvin hankala sanoa, että itse asiassa tässä on varmaan 2 suuntaista vaikutusta. Sun mielestä? Ensinnäkin tässä on tullut ihan valtava määrä positiivista palautetta ihan joka suunnasta. Ja hienoa, että olette suoraselkäsi. Mutta pitää muistaa, että ihan samalla lailla on tullut koko ajan tähän asti sitä palautetta, että teette oikeistolaista politiikkaa ja te petätte vaalilupaukset. Mutta suurin osa kannattajista, symppareista, niin ne on yhteydessä. Sehän on se joukko, joka ratkaisee sen, että miten tähän. Että varmasti on hämmennystä, kun itsekin näen niin, että pitää hallituksessa kannattaa yrittää olla mukana ja sitä kautta pystytään saamaan asioita aikaan. Mutta toisaalta pitää olla selkeä raja jokaisen musta poliittisella puolueella, että mitä on valmista hyväksyä, kun tuossa pääministeri Katainen sanoi, että ei halua olla mukana tekemässä päätöksiä. Siitä
tällaisia päätöksiä, niin ei kannata olla mukana tekemään. Haluan vielä, koska tähän tuota kysyä, kun onko liikaa sanottu, että hallituksesta lähteminen olisi ollut siis Vasemmistoliitolle imakollisesti, niin kun se oli parempi vaihtoehto kuin sinne jääminen. Myönnät sen kuitenkin. No mä toivon tietysti, että tämä ratkaisu on sellainen, jonka meidän kannattajat tukijat ymmärtää ja se vahvistaa puolueita, no, mutta emme voi olla mitenkään varma siitä. Petteri Orpo